nauhoituksen, niin jos Sari laittanut nauhoituksen päälle, jos ei toi noin tosissaan ketään haittaa, niin nauhoitan, jos haittaa, niin käsi pystyyn, niin toi keskustellaan asioista, mutta muuten nauhoitetaan, niin jää sitten vähän jälkeä ja voidaan jakaa niille, ketkä tämän on halunnut katsoa ja sitten pistetään tuonne nettisivuille myöskin. Mutta tosissaan tervetuloa munkin puolesta, eli Rauhasen Mikko on nimi ja toimintansa nyt vuoden 2026 tuossa Hälyleirillä niin leirin johtajana ja pienimuotoinen infopläjäys tässä nyt on yleistä tarkoitus pitää sekä sitten pikkasen tuohon organisoitumiseen ollaan tehty pientä muutosta, niin sitä hiukan avataan, että miten se tulee menemään ja minkä takia näin on tehty. Ja kaikki ei ole tosissaan varmaankaan nähnyt tätä meidän esitystä, että me ollaan muutamassa tilaisuudessa, oli tuolla Presidents Forum ja sitten toi hallinnon päällystöt opintopäivillä ja tämmöisissä tapahtumissa käyty esittelemään, niin ihan käydään tämä nyt kaikille, tulee vähän paikat ja ajankohdat ja kaikki tämmöiset sitten selville ja sitten voidaan keskittyä loppuviimeksi myöskin tuohon organisoitumiseen ja jos tulee jotain kysymyksiä, meitä on nyt noin 50 tuon linjalla pikkasen vajaa, niin nostakaa se lapanen sieltä pystyyn, niin eiköhän me sillä sitten anneta tuo kysymysvuoro ja yritetään vastata, jos ei osata vastata, niin katsotaan miten sitten jatkossa saadaan se informaatio teille tuotua. Mutta joo, tuossa on tosissaan alkuun Sari voi sitten, esitys oli sulla siellä, sä voit painaa nappeja, me ollaan siis Sarin kanssa eri paikoissa tällä hetkellä, kun mä oon tässä vähän sairastellut pidempään, niin ne ei halunnut tuonne liiton toimistolle mua sairastuttamaan ketään muuta, niin me ollaan tälleen sähköisesti vaan keskenään viestitään. Eli ajankohta vuonna 2026 on tuommoinen kuin 11-17 päivä, eli on tuolla heinäkuun puolenvälin paikkeilla. Jos joku miettii, että miksi se nyt on tuohon kohtaan, niin Turussa tuossa hyvin lähellä meidän leirialuetta, niin siellä on semmoinen vähän isompi tapahtuma kuin Ruisrokki myöskin heinäkuun alkupuolella, ja olemme heidän kanssaan myöskin tässä lähtenyt vähän yhteistyötä hahmottelemaan ja katselemaan liittyen kaiken näköisiin tavaroihin ja muihin, ja Ruisrokki päättyy siten, että sanotaan näin, että kun Ruisrokki sunnuntaina päättyy, niin meillä sitten rakennusleiri niihin samoihin aikoihin alkaa ja pystymme keskenään toisiamme hyödyntämään. Sitten meillä sitten alkaa siinä viikon loppupuolella toi itse tapahtuma, niin toi on niin syy tuohon ajankohtaan, eli pyritään kyseisellä alueella olevan muutakin toimintaa vähän hyödyntämään. Paikka on tuommoinen kuin Artukainen Turussa, eli jos on jotenkin tuttu paikka tuommoinen, aikanaan oli Elysee Arena ja nykyään Gatorade Center, eli Turussa oleva jääkiekkohalli, niin sen ympäristö on kaavailtu ja hahmoteltu ja tiloja tiluksi sitten varattu, niin se tulee olemaan niin leiripaikkana. Ja me voidaan ihan lopussa, me on tuohon tehty semmoinen tarkempi hahmotella, voidaan sitä katsoa, mutta se on sanotaan, että tiloilta on ihan riittävät. Meillä on majoitustilaa varattu semmoinen 4 hehtaaria telttautumiseen ja sitten siitä suurin piirtein pari kertaa suurempi alue myöskin sitten koulutukseen ja kaikkeen muuhun toimintaan. Yleensä itse kun olen järjestänyt noita leirejä tuossa jonkun monta vuotta, jonkun monta kappaletta, niin tykkään siitä, että on jonkunnäköistä olemassa olevaa infraa, mihin tukeudutaan, jotta meidän tarvitsee ihan kaikkea rakentaa, niin siellä on sitten messukeskus sekä sitten tosissaan toi Gatorade Center sekä sitten siellä on aikuiskoulutuskeskus, mihin niin tiloja myöskin tullaan tukeutumaan ja hyödyntämään. Ja jos jollekin ei ollut tuo Häly vielä tuttu, eli tuo meidän maskotti, niin se on Länsi-Suomen Pelastusliiton
turvallisuusviestintähahmo, mikä pyörii sitten meidän logoissa ja monessa muussa paikassa sitten koko ajan. Paino vaan se seuraava dia. Eli tuossa on tosissaan jää jonkunnäköinen naamakalleriakin ehkä minusta sarista, mitkä nyt osaa tällä hetkellä hommia enemmän tekee, ja sitten on tietenkin Häly on aina keskimmäisenä meille, että me ollaan Sarin kanssa eroteltu itsemme toisen hänen molemmin puolin, ja meillä on tosissaan Paloselurahasto, meillä on nyt yksi isoin, tai tulee varmasti olemaan isoin pääyhteistyökumppani, eli sieltä saatiin nyt tätä tapahtumaa varten hyvät lähtökohdat lähteä tekemään, että ei ollut sen kanssa sitten oikeastaan minkäännäköisiä murheita, että se oli meille ihan hyvä juttu, ja se tosissaan tuli tuossa keväällä, vai miten se mahtoi olla, muistan nyt ihan tarkkaan aikajanoja. Ne on niin saatu ja hoidettu kuntoon. Jees, sitten tuli se organisaatio, organisoituminen, eli no mulla ruvettiin kutsumaan tätä himmeliksi, mutta se on sen lempinimi tällä hetkellä, eli tästä aika palikka kerralla, että leirijohtaja on valittuna ja projektipäällikkö on sitten hakuprosessin kautta haettuna, eli Sari tuli ihan avoimen haun ja sitten haastatteluiden, ja sen jälkeen aloitti tuossa syksyllä viemään tätä hanketta niin vähän aktiivisemmin eteenpäin, ja saatiin hakemuksia siihen ihan kohtuullisesti, ja haastateltiin sitten leirin ohjausryhmän kanssa henkilöitä, ja Sari on sitä kautta valikoitunut, ja jossain leirin varajohtajista tulee vielä tuohon leirin johtoon. Sitten jos painat nappulaa, se lähtee etenemään siitä. Sitten tuohon itse, meillä on pikkasen erilainen tämä, eli useasti vanhanmallisesti, niin tuossa on ollut projektipäällikkö, leirijohtajat, varajohtajat, sitten on tullut useasti toimialapäälliköt, ja niitä on ollut vähän leiristä riippuen, niin jonkunmoinen vino-pino. Nuoret asiantuntijat on ruvennut nostamaan päätänsä, oli Eldiksellä, ja muista oliko sitä aikaisemmin. Mutta nyt ajateltiin, että meillä on tosissaan nuoret asiantuntijat, niiltä on tullut, heidän käytöstään on saatu hyvin positiivisia ajatuksia, ja toivotaan sieltä aktiivisia henkilöitä. Näiden haku on tällä hetkellä auki meneillänsä. Kansainvälisyys myöskin tulee mukaan, eli kansainvälistä toimintaa pyörittämään on myöskin yksi henkilö. Vastuullisuus on ollut jo muutaman vuoden in-juttu ja trendisana, ja me myöskin tuohon leiritoimintaan sitä myöskin ajetaan nyt sisään, ja siitä on jo vähän lievempiä kokemuksia, mutta se, että se asiana huomioidaan ihan kautta linjan, ja tähän sanotaan, että jos jollakulla on hyvä tuttu, kuka palokuntamaailmassa on ja leirimaailmassa on, ja ketä mahdollisesti ehkä työelämässäkin tuolla vastuullisuuden kanssa on tekemisissä, niin toivotaan, että saataisiin siihen hyviä hakemuksia ja päästäisiin valitsemaan hyvä henkilö, jotta sitä voidaan aktiivisesti. Että se on ollut meillä ohjausryhmässä nyt jonkun aikaa jo keskustelussa, ja päätettiin se tuohon sitten nostaa. Sitten meillä on tuommoinen ehkä uudempi titteli tähän himmeliin liittyen. Meille tulee sektorijohtajat, ja meillä on nyt kolme sektoria tuohon jaettuna. Eli meillä on palvelusektori, sitten meillä on teknisen toimen sektori sekä sitten hallinnon ja viestinnän sektori, ja sitten kun Sari painaa seuraavaksi, nähdään, että siellä on toimialapäälliköt sitten ovat että se jaettuna tähän noin kolme sektoria sitten avattuna, eli itse varsinaisen ydinleirityöryhmän muodostaa noin siniset pallurat, ja sitten
tällainen lainausmerkissä leirityöryhmä ihan kokonaisuudessaan on sitten myöskin nämä keltaiset laatikot mukana. Eli tuossa on vähän ajatuksena se, että kuten näette, tuossa on noita päällikkötason ihmisiä niin paljon, ja sitten jos me tuosta poistetaan kaikki sektorijohtajat välistä ja niin menee suoraan sitten tuonne käytännössä leirin johdon alle, niin pyritään tällä saamaan sitä, että esimerkiksi palveluja, siellä on kanttiini, kilpailu, ohjelmatoimintaa, koulutus tai sitten teknistä toimintaa, että siinä on just tuo rakentaminen, purkaminen, ruokahuoltoa, huoltoa, tämän tyyppisiä, niin se viestiketju, että tuo päällikkö haluaa jotain asioita, on hyviä ajatuksia, niin se hyvin pitkälti tuossa sektorin johtajan kanssa sitten pohtii ne läpi ja se, että se viestiketjun nopeus olisi myöskin jonkun verran niin kuin, olemassa, eli saadaan sitä vähän jouhevammaksi mahdollisesti päätöksentekoa ja erinäköisiä linjauksia, ja samaten meidän kokousteknisesti saadaan sitten viety ne tehokkaasti läpi siten, että kaikki asiat tulee kuitenkin huomioitua. Ja sitten meillä se oli mestaritaso vielä muistaakseni, on otettu tuohon kaavioon nyt vielä. Joo, ja mä haluan ehkä tässä kohtaa vielä painottaa sitä, että ne päällikkötittelit, mitä tässä nyt lukee, niin ne on meidän semmoisia suurinpiirteiskaavailuja, että totta kai kun lähdetään leiriin tekemään, niin nähdään vasta, että noi saattaa olla, että jotkut tuolta titteleistä sulautuu yhteen, ne voi olla, että noita tittelejä syntyy lisää, riippuu ihan millaisia ihmisiä saadaan mukaan, mutta älkää ehkä tuijottako liian tarkkaa noita keltaisia päällikkötittelejä, ne saattaa vielä tässä matkan varrella elää. Dynaaminen järjestelmä, niin sanotusti. Mutta tuossa on tosissaan noin siniset pallurat tuolla ja siniset laatikot, niin ne on tällä hetkellä avoinna haussa, ja sitten kun me saadaan sektorin johtajat tuossa valittua, niin he pääsevät myöskin hyvin aktiivisesti sitten vaikuttamaan siihen, että ketä sitten erinäköistä asiaa, vaikka nyt kanttiini tai sitten kalustoa tai koulutusta lähtee päälliköimään, niin se, että heidän pitää myöskin tulla niin sanotusti keskenään toimeen. Ja tässä nyt haluttaisiin, että sitten kun tulee tai muodostaa organisaatio, niin pyritään myöskin mahdollisimman laajasti valtakunnallisesti, tietenkin sen mukaan, mitä hakuja on, niin sen mukaan katsotaan, jos kaikki hakemukset on Pohjois-Suomesta, niin sitten kaikki pestit täytetään Pohjois-Suomesta, mutta jos ne on laajemmin, niin pyritään myöskin katsomaan, että on se osaaminen, mutta sitten myöskin se, että me saadaan sitä näkemystä myöskin mahdollisimman laajalti itse tähän organisaatioon, jolloin me saadaan myöskin kontaktit ja kontaktoinnit helpommin toivottavasti toimimaan. Tämän tyyppisenä me lähdetään nyt viemään, ja tosissaan Sari muistaa, mutta oli johonkin marraskuun alkupuolella asti oli noin siniset laatikot auki, eikö ollutkin? Marraskuun 3. päivä asti, eli tässä vielä ensi viikon ajan. Ja me oltiin tuossa maanantaina, kun pidettiin palaveri viimeksi, niin oli ihan hakemuksia tullut, mutta sanotaan, että niitä saa tulla ihan lisää, ja toivotaan, että tulee lisää, niin me saadaan sitten pikkuhiljaa täytetty meidän organisoituminen. Että sinällään pohjatyöt tuohon itse tapahtumaan on käynnistetty jo paljon aikaisemmin, ja se rupeaa nyt olemaan sitten palikat pikkuhiljaa kohdillaan, jolloin me päästään viemään sitä vähän enemmän detaljitasolla suunnittelua, ja Sari pääsee sitten myöskin katsomaan noiden asioiden eteenpäin viemistä, että ollaan kontaktoitu tietenkin Turun kaupunkiin ja saatu sieltä ihan hyvä vastaanotto, ja myöskin tuonne hyvinvointialueelle ja näin päin pois. Eli se on ihan niin sanotusti mallillansa mennään vielä tällä hetkellä eteenpäin. Oliko me vielä tähän johonkin vai pysäytetäänkö tähän, ja jos tähän tulee jotain kysymyksiä, niin voisi tähän asiaan sitten kommentoida. Otetaan vastaan myös kommentteja, että miksi aina pitää muuttaa, no siksi kun aina pitää vähän muuttaa jotakin.
kauhean hiljasta on. Joko tämä oli tosi selkeä homma kaikilla, tai sitten tämä oli tosi hämmentävä homma. Joo, se on aina. Ja eikä se tosissaan kysykään. Meillä oli, miksi se ollut vielä, oli jotakin muutama dia siinä esityksessä vai? Joo, nämä tuli nyt mainittu ja siinä on tosissaan nettisivut löytyy. Hakemuksia siellä on vähän avattu sitä toimintaa ja tosissaan nettisivut on perustettu ja sitten eri Sari osaa paremmin kertoa, missä sosiaalisissa medioissa viestitään, että se ei ole mun ehkä toi vahvin osa-alue toi somettaminen, mutta Sarilla se on taas lähellä sydäntä. Facebookissa ja Instagramissa ollaan ja vanha kunnon palokuntaleirit on käytössä, niin pitäisi varmaan aika monella olla jo lähtökohtaisesti seurannassa. Yes, tuossa on tosissaan logo on teetetty ja tuommoinen viekas kissa on sitten meillä logona viemässä asioita myöskin eteenpäin. Tuossa näkyy meidän yhteystiedot ja yhteystiedot löytyy myöskin sitten nettisivulta. Että aina voi olla kontaktissa kysyä. Sarin saa todennäköisesti pikkasen helpommin noin kiinni puhelimelle, todennäköisesti vastailee ainakin virka-aikaa huomattavan paljon. Mä yritän vastailla toki, mutta virka-aikaan teen myöskin sitten omia töitä niin, että vastaan sitten aina kun kerkeen. Iltaisin ehkä sitten enemmän saa muuta vastauksia. Sarilta uskoisin, että saa huomattavan paljon nopeammin ja puhelimellakin tavoittaa, että jos tulee tässä kohtaa jotain pikaista kysymystä, ehkä nyt ei tällä hetkellä vielä ole semmoisia, mutta jos haluatte jotain tietoa, infoa, muuta, niin noista saa sitten kiinni. Ja tosissaan meillä ei ajateltu tämän pidempään pitää minkäännäköistä esittelyä tuosta, että esiteltiin sinällään itsemme ja tapahtumamme ja sitten toi haut, mitkä on auki ja toivotaan tosissaan, että haetaan paljon nyt, jos haluatte jotain tietoa, voi olla tosi pientäkin, mitä tietoa haluaa, tai sitten voi olla vähän laajempaakin kysyttävää, niin nyt on kyllä aika siihen, että voidaan mielellään sitten vastailla kysymyksiin. Juhalla oli se kysymys. Joo, Kylmälä äänessä. Mainitsit hiukan tuossa organisaatiokaaviossa niin ohjausryhmästä, niin haluatko avata, että ketkä ohjausryhmään kuuluu ja minkälainen kokoonpano siinä? Joo, meillä on ohjausryhmässä ollut, alun perin olin siinä on minä ollut, sitten siinä oli toi Mervi on ollut, mikä on LSP:n liiton hallituksen puheenjohtaja. Sitten Alirantakäisen Antti on liiton toiminnanjohtaja. Sitten toi Lehtosen Matti on taas liiton varapuheenjohtaja. Ja nyt Peltosen Kirsi valittiin siihen sitten vielä lisäksi. Joo, Kirsi tuli nyt ja Sari on siihen, kun Sari valittiin, niin Sari tuli siihen ja Peltosen Kirsi on taas niin liiton nuoristojohtaja. Eli otettu vähän niin kuin kaikin puolin tuossa. Ja noista on silleen, että näistä leiriorganisaatioista itse on ollut sitten vuodesta 2007 lähtien jonkunnäköisessä tehtävässä vähän vaihdellen sitten vuosien varrella. Ja sitten silloin kun täällä suunnassa viimeksi on tuo valtakunnallinen järjestetty Porissa, niin siellä oli silloin mukana kanssa organisaatiossa, samaten Lehtosen Matti oli silloin, mikä nyt on ohjausryhmä, oli myöskin siellä Porissa silloin 2014 mukana. Ja muuten ohjausryhmästä sitten tähän niin
isojen leirien leiritoimintaan liittyen ei ole silleen isommin että toki Antilla on tietysti toiminnanjohtaja, toi myöskin silloin toiminnanjohtaja, kun Porissa on oltu. Eli siellä me ollaan taas haettu ohjausryhmällä sitä, että pystytään sieltä sitten myöskin päätöksiä tekemään riittävän nopealla tahdilla ja tarvittavalla tahdilla, että jos tulee semmoisia, että pitää pystyä päättämään, niin pystytään sitten myöskin päättämään asioita. Olisiko muita hyviä kysymyksiä? Saa kysyä huonojakin kysymyksiä. Ei me mittailla täällä. No, jos voin sitten. Eija voisi tässä kysyä. Eija voisi kysyä, että onko siitä tietoa vielä, että miten se päällikkötaso sitten aukenee ja miten se haku etenee, koska siellähän oli aika paljon kanssa paikkoja, mihin tarvitaan tekijöitä. Oliko sinulla Sarina aika, että me johonkin niitä kirjoitettiin silloin? Joo, no ei ole vielä löyty lukkoa aikataulua, mutta tästä kun tämä haku sulkeutuu, saadaan valittua noi leirityöryhmän jäsenet ja sitten heidänkin kanssa vähän niiden sektorin johtajien kanssa vähän pallotellaan, että minkälaisia pestejä sinne sitten lähdetään avaamaan. Niin kyllä toive on, että tämän vuoden puolella vielä saadaan sitten ne toimialapäällikköhaut auki, mutta ihan tarkkaa aikataulua ei ole vielä. Joo, sitä siinä oli jo keskusteltiin, että tänä vuonna ne on tarkoitus saada auki ja sitten kun me päästään sitten ekaksi tuolla vähän tiiviimmän porukalla sitten porukka laajennettu, niin ne päästään heti vuodenvaihteen jälkeen sitten asioista etenemään, että päästään myöskin varailemaan erinäköisiä asioita ja tavaroita ja kaikkea, mikä liittyy rakentamiseen, ja sitten saataisiin myöskin se, että kuinka paljon tukeudutaan ja kuinka paljon tehdään, niin saadaan sitten myöskin alustavaa budjettia myöskin täsmennetty pikkuhiljaa. Siellä oli Eijan kanssa oli päällekkäin joku, meinasi jotakin kysyä, niin nyt voisi kysästä. En kerinyt näkemään, kuka oli. Miten ulkomaisten palokuntien kutsuminen toimii? Ajatuksena on tuossa kun me saadaan kansainvälisen puolen vetäjä tuohon mukaan, niin hän alkaa sitten operoimaan sitä ulkomaalaisia. Tarkoituksena on useammastakin maasta sitten kutsua ja katsotaan, että miten se lähtee menemään sitten tämän kansainvälisen johtajan puitteissa. Sitten siellä oli etunimi Kaima Mikko. Mikä siinä pystyisi? Joo, semmoinen kysymys, toi nuori asiantuntija pestit oli nostettu sinne niin kuin ylätasolle, mikä on tosi hienoa, että otetaan niin kuin mukaan sinne asti, mutta millä tavallaan kenen ohjauksessa he on sitten tuossa tavallaan, niin kuin itse rupesin miettimään, että niin kuin muille aikuisille tuntemattomat reippaat, kylläkin nuoret varmastikin osallistuu sitten tavallaan tuolla tasolla siihen toimintaan, ja jos heille ei ole tavallaan siinä sitten selkeää sellaista tukihenkilöä, että saadaan heistä kaikki hyöty irti, niin miten se varmistetaan, että he eivät tule ujoiksi ja jää sitten vähän liian taka-alalle? Heille on kaavailtu tällaista NS-team leaderiä heidän porukkaansa, että he eivät ole
yksittäin vain niin kuin läjä nuoria mukana leirityöryhmässä, vaan heillä on tämmöinen, on kaavailtu tällaista team-leaderia heille, joka sitten vetää sitä toimintaa ja on myös semmoisena kontaktilinkkinä sekä toimialapäälliköille että sektorinjohtajille, että milloin tarvitaan nuoria missäkin, niin sit voi tähän team-leaderiin ottaa yhteyttä ja sama sit nuoret voi olla helpommin ehkä kontaktissa siihen heidän team-leaderiinsä, jos heillä on jotain ideoita, jos he ei uskalla suoraan sitten jollekin sektorin johtajalle soittaa ja ehdottaa jotain, niin tämmöinen pieni väliporras on suunniteltu sinnekin. Joo, tosi. Ja Mikko on ihan oikeasti, tuossahan tulee myöskin se, että ihan yksittäisiä asioita sitten kokousteknisesti, ja tuossahan nykypäivänä on meilläkin Teams-kokouksia, mutta on myöskin paljon läsnäolokokouksia, niin sitten tulee myöskin näiden nuorten liikuttaminen, liikkuminen ihan jo kokousteknisesti, varsinkin jos on hajautuneena niin kuin ympäri Suomea, niin ne on myöskin semmoisia omia pieniä noin haasteita, mitkä tuossa sitten, kun siihen valikoituu, niin ruvetaan katsomaan, että ketkä toimii vähän niin kuin kummisetinä tai kummitätinä, että kenen kyydessä aina sitten myöskin pääsee liikkumaan, ja sitten, että milloin heitä tarvitaan, millä tavalla, niin se oli just tuossa Sari otti tuon tiimiliiderin, niin saataisiin myöskin se tieto sieltä irti, että ettei käy sitä ilmiöä, että joo, on kiva, että olette paikan päällä, mutta sitten iskee se ujous niin tuumasit, niin se on just se, mitä pyritään välttämään, että saataisiin se potentiaali käyttöön sieltä. Itse en ole enää mikään ihan noin nuori, vaikka mieleltäni olenkin nuori, mutta sanotaan tämmöinen nelivitoinen, kun ajattelee asiaa, niin sitten tuommoinen 15-vuotias, sillä saattaa olla pikkasen erilainen näkemys, että mikä on kiva ja mikä olisi niin mukavaa tuommoisessa tapahtumassa, niin mielellään heidän näkemyksiin sitten kuunnellaan ja katsotaan, että mitkä pystytään sitten järkevästi toteuttamaan. Elillä oli siellä käsi pystyssä. No niin, kiitos. Terveisiä hieman flunssaisesta Itä-Suomesta. Voisin kuvitella, että meiltä päin ainakin kyselyitä tulee. Perinteinen, että voihan alaikäinen toimia toimihenkilönä, niin joko siellä on päästy tälle syvyydelle, että ei tarvitse ruveta niin kuin sit erikseen keskustelemaan, että mikä ei varmaan vielä kauheasti ole keskusteltu aiheesta, mutta miten te sen näette? Tehdäänkö siitä problem tällä kerralla, ei vasta tänä vuonna, mutta... Niin, saadaan silloin tällöin saatettu muodostaa probleemaksi. Ei ole tarkemmin vielä keskusteltu siitä. Se on niin ehkä suorin vastaus. Se on ihan hyvä, että muistuttelit, että tuossa on selkeästi niin eroavaisuuksia niin valtakunnallisella tasolla, että millä tapaa asiaa, esimerkiksi 17-vuotias, että voiko hän olla toimihenkilönä vai pokatetaanko hänet jollekin kurssille, niin täytyy muistaa Sari voi laittaa itselleen ylös tuonne, että pysyy meilläkin sitten muistis mukana. Mutta varsinaisesti... Ihan vähän jossain jatkaa, niin tämä ehkä niinku... Tämä oli suuri, silloin kun mä olin toimialajohtajana 2018 Lohtajaleirillä, niin tämähän tuotti osalta niin kuin aikuisia minua kohtaan siis sellaista, että mitä ihmettä te teette ja voiko olla. Meillä oli yksi kurssijohtaja, joka oli alaikäinen ja Itä-Suomen leirillä kautta aikain 16-vuotiaasta lähtien ne kouluttaa ihan täyttä päätä, häkää toimii kurssijohtajina ja niin edelleen. Ei ole ongelmia ollut ikinä, se on eri asia, jätääkö se nuori yksin se hommankaan, ei ole koskaan jätetty, mutta ei se tarvitse myöskään sellaista erityistä holhoajaa, että ne kyllä on älyttömän vastuunkantavia, kuten tiedämme. Mutta siellä suurleiriprojektissa niin oli yksi kurssijohtaja, joka aina niin deadlineen mennessä palautti kaikki kotitehtävät, mitä piti, eli esimerkiksi kurssisuunnitelmat tai kalustolistat, ja se oli tämä alaikäinen. Että mä aina jakson sen kertoa esimerkiksi, kun mietitään, että voidaanko ottaa toimihenkilöiksi alaikäisiä. Niin toivon, että tämä on prioriteeteissa tosi korkealla, koska meillä on leiritoimikunnassa nuoria ihan siis täysmääräisinä jäseninä, ei erikseen jollain asiantuntijatittelillä, niin tämä olisi kiva, jos tämä jalkautus pikkuhiljaa muualle. Joo, ihan hyvä. Muistan kyllä joskus silloin, kun Viksua käytiin joskus 2012-2013 vierailemassa vähän ympäri Suomea, niin
Tämä oli silloinkin jossain määrin keskusteluissa. Emme ottaneet sitä silloin käyttöön. Nyt saattaisi olla sitten harkinnan paikka vähän vakaampi. En kanssa näe, että tässä on mitään ongelmaa, kunhan vaan mietitään kaikki vastuuasiat just siinä, että jos meillä on 16-vuotias, niin minkä kokoista vastuuta hänelle voi antaa ja ylipäätään mitä vastuuta hänelle voi antaa. Et kunhan vaan ne asiat mietitään läpi, niin en näe, että on mitään ongelmaa, jos on noheva ja innokas henkilö toimihenkilöksi, niin en näe ongelmaa. Ja mutta toi on semmoinen, mikä pitää muistaa heti alusta lähtien. Heli on ihan oikein, että siitä syntyy sitten vastakarvaat. Suomi on sen verran iso maa, joka on täällä vähän erinäköisiä tapoja toimia, niin että se on infottu selkeästi esillä ja myöskin siinä vaiheessa sitten, kun varsinaisesti leirillekin ruvetaan hakeutumaan ja esimerkiksi vaikka joku tuommoinen 16-17 haluaisi kurssijohtajaksi, niin se, että sitä ei ensimmäisenä dissata ulos sitten noin hausta, vaan katsotaan, että olisiko kykenevä kyseiseen ruutuun esimerkiksi nyt yhtenä heittona. Mäkään en näe tätä enää nykypäivänä. Sano jyrkkää heitä. Anna kuulla Mikko sulta. Joo, se toinen, mitä mä itse niin henkilökohtaisesti pelkään niissä, että kun ikään kuin kielletään, estetään toimimasta sellaisessa roolissa, kun haluaisi, niin että se on automaatti ei, niin se, että ne jättäytyy pois. Et sitten kun ei ole mulle sopivaa kurssia, en pääse niin kuin toimihenkilöksi, niin miksi lähtisin? Ja näitä on tapahtunut suurleirin kohdalla, niin kuin meidänkin ihan minun valvotuissa ikään kuin nuorissa oli useampi palokunta, niin sieltä jäi pari pois sen takia, että ne ei päässyt haluamaansa toimihenkilötehtävää, joka on tosi harmi. Niin sitten, että heille on oikeasti mielekästä, niin ne myös tulee sinne leirille. Totta kai lähtökohtaisesti toivotaan, että kaikki pääsee semmoisiin pesteihin, mihin haluaa, mutta sitten täytyy myös muistaa, että niitä pestejä on rajallisesti, että meillä ei ole 30 kurssinjohtajapaikkaa jakaa. Mä tiedän myös paljon, että sit kun ei päästä siihen toivevaihtoehtoon, niin sitten ei tulla kurssilla tai koulutukseen tai leirille ollenkaan, jos ei päästä siihen ykkösvaihtoehtoon, niin kyllä sitten tarvii myös punnita itse niitä asioita, että onko ihan oikeasti se ykkösvaihtoehto vaan se, millä voi tulla leirille. Tämä mun piti ottaa sanomani vielä tuohon. Kerkesin onneksi unohtamaan. Mä vähän katsoin Helin sama ongelma, että sä jonkun aikaa sairastellut. Niin toi ajatuksen juoksu ihan kirkkaimmillaan. Juusolla oli siellä Lapanen pystyssä. Moikka kaikki. Eldiksellähän oli muistaakseni semmoinen, että pystyi ilmoittautumaan ihan yksilönä, niin onko mietitty, että myös tälle leirille tulee semmoinen vai tapahtuuko se sitten palokunnittain? Sanotaan, että pyrkimyksenä, että pyrimme viestimään, että palokunnittain, mutta hyvin suoralta aikaisena tulee myöskin mahdollista, että henkilö pystyy sitten itsenäisenä henkilönä tapahtumaan myöskin ilmoittautumaan. Toki me ehkä saatamme sitten myöskin aika aktiivisesti kysellä, että miksi olet itsenäiset tulossa, että miksi et ole palokunnassa, ja todennäköisesti jos on hyviä sitten perusteluja asia, niin emme tule myöskään sitä, että sitten me vaan katsotaan, että tuohon liittyy ihan sama homma, että vakuutusteknisesti ja muuten kun asiat on kunnossa, niin ei siinä ole mitään niin kuin estettä, miksi näin ei voisi tapahtua. Mikko siellä seuraa. Joo, pieni jatkokysymys tuohon tätä alaikäinen toimihenkilönä keskustelun. En toki murhaispesä ei pelkoa, vaan semmoisena kysymyksenä lähinnä, kun toi nousee aina niin kuin suurleireillä varsinkin tuntunut, että ei pääse sitten mieluiselle kurssille sitten, kun tietyt vetää paremmin, mutta onko niin kuin vielä mietitty millään tasolla, että esimerkiksi jos niin kuin tarjottaisiin suurleirillä jotain niin kuin
vähän erilaista koulutustarjontaa sitten siihen, niin kuin ei peruskurssijärjestelmästä, vaan tavallaan vähän niin kuin laitoksen puolen kursseista esimerkiksi jotain sellaista, mikä voisi sitten motivoida näitä vanhempia nuoria siihen, että he voisivat saadakin jonkun spesiaalimman kurssin, vai onko nämä sitten ratkaisut tavallaan siellä sektorijohtajan kautta koulutuspäälliköllä vasta, vai onko mietitty mitä? Jätetään toki sinne, että ketä sitten sitäkin sektoria ja koulutusta lähtee vetämään myöskin sinne, mutta en ollenkaan poissulje, etteikö me pystyttäisiin myöskin PETOP- ja ensiavun palokuntien ensiapukurssiin niin vetämään valtakunnallisena. Et meillä on esimerkiksi nyt tuossa 25 tuossa Länsi-Suomessa, niin pelastustoiminnan peruskurssihan meillä on ollut täällä sitten jo pidempäänkin, sammutustyökurssit jotenkin aikaisemmin, niin siihen on niin vakaa kokemus, että miten se pyörii. Ja nyt tähän tuossa palokuntien ensiapukurssi on myöskin, että sen ikäraja on 16 vuotta, niin sitä meillä ei ole täältä päin Suomeen ollut aikaisemmin, mutta nyt 25 aiotaan se myöskin kokeilla ja katsoa, että millä tapaa se toimii, millaisen paketin siitä saa niin nehän on molemmat sitten, ja kurssijohtajina on siis sellaisia henkilöitä, kenellä on viralliset kurssijohtajapaperit, niin sitten saadaan ihan virallinen kurssi myöskin, ja kurssitodistus ja kurssimerkinnät kaikille osallistujille. Tällä ihmiset selkeästi alkoi lämpeämään jotain näin. Ei ainakaan mitään totaalilynkkausta ole vielä tullut. Ja siinä on mun pelottava naama jätetty taustalla. Ei kun päinvastoin siis hirveätä innostumista ja jopa melkein ilmoittautumista jo johonkin hommaan. Että semmoinen ikuinen niin kuin joku masokisti vissiin ihmisessä elää, mutta me ainakin Itä-Suomessa oikeasti tehdään kaikkemme, että me saadaan sellaiset palokunnat myös mukaan, mitkä ei ole suurleirillä ollut, että täällä ainakin täysi tuki, vaikka tämä meillä ehkä tämä törmäyskurssi joissain, siis vaan käytännön asioissa tehdään eri tavalla, ei muuta törmäyskurssia, niin onkin meidän länsi-itä välillä, mutta kyllä me kaikki me tehdään, että sinne päästään. Se on ihan hyvä. Teppiä siis teille. Mulla on ainakin sellainen suuri toive siitä, että kaikki nuoret, jotka haluaa tulla leirille, niin pääsis leirille. Mä tiedän, että monessa palokunnassa on hirveästi ongelmaa siitä, että ei ole henkilöresursseja tai jotain muuta resursseja niin paljon, että päästäisiin lähteä leirille. Niin nämä on kaikki sellaisia asioita, että mulle saa soitella ja mulle saa pistää viestiä. Mä enemmän kuin mielellään pallottelen niitä ratkaisuja ja ideoita, että miten oikeasti saataisiin kaikki nuoret, jotka haluaa lähteä leirille, niin leirille, koska mun sydäntä särkee se, että nuoret joutuu jäämään kotiin sen takia, että puuttuu joku yksittäinen kouluttaja tai joku siitä paketista. Joo, toinen, mikä tuohon voisi sanoa viestinä, se on taas sitä, aina välillä pitää vähän historiaa muistella, mutta tuohon aikanaan kun ihmeteltiin, tehtiin toki pelkästään enemmän Länsi-Suomeen liitännäisenä tilastoanalyysiä siitä, että miksi meillä aina niin kuin tietyn tyyppisesti henkilömäärät niin kuin vaihtelee ja sakkaa, ja siitä päästiin sitten, ei se ollut kovin vaikea analyysi, katsoa sitten läpi, mikä pystyttiin tilastollisesti todistamaan, niin palokunnat esimerkiksi Länsi-Suomessa, niin aina kun tuli valtakunnallinen leiri, että nyt vaikka vuonna 2026, ja sitten henkilö on liittynyt vaikka 2026 alkuvuodesta palokuntaan tai 25 syksyllä palokuntaan, eli hänellä ei ole yhtään leirikokemusta taustalla, niin palokunnat jätti tosi paljon näitä nuoria. Sitä nyt kun heillä ei ollut leirikokemusta, niin ensimmäinen leirikokemus ei olisi iso leiri. Ja se ikäluokka oli aina sellainen tuossa meilläkin käppyröissä, kun sitä sitten setvittiin ja katsottiin ja pystyttiin se todentamaan, niin se kyseinen ikäluokka tämmöisessä niin kuin leiritoiminnassa, niin jos normaalisti meillä oli esimerkiksi 10-vuotiaat, niitä oli yli 100, niin
sitten kun ne olikin siellä 60, niin se kyseinen ikäluokka ei koskaan kasva suureksi, vaan se pysyy siellä 60. Eli ne kaikki, mitkä oli jätetty rannalle, ne myöskin oikeasti jatkossakin jäi rannalle tai sitten lopetti muuten toimintaan. Eli se meni systemaattisesti, aina kun mentiin seuraavaan vuoteen, niin jatkettiin, niin se kyseinen ikäluokka, mikä oli sillä valtakunnallisesti tullessa niin jätetty kotiin, niin se ei myöskään koskaan sitten kasvanut. Eli viestinä tässä enemmänkin se, että ottakaa kaikki ja myöskin ne, mitkä on se, että jos on viikko aikaisemmin liittynyt palokuntaan, niin ehkä kannattaa jo harkita, mutta jos on nyt joidenkin kuukausien kokemusta ja selkeästi semmoinen, että pystyy nuorista pärjäämään niiden muiden nuorten mukana, niin muistakaa ottaa ja pistäkää viestiä eteenpäin, että ottavat myöskin nämä henkilöt, koska se oli oikeasti semmoinen pitkän ajan seuranta, se toteutui 2006, se toteutui 2010 ja sitten sen jälkeen, kun se analysoitiin, niin me yritettiin ainakin itsellämme sitä viestiä varmaan silloin 2014 fiksuunnista yritettiin vähän laajemminkin viestiä, että ottakaa ne myöskin mukaan, mutta edelleen sama viesti, että ne kannattaa ottaa siihen isoon tapahtumaan tai sitten ne on lainausmerkissä menetettyjä henkilöitä tai noin pitkässä juoksussa. Olisiko sitten jollain vielä jotain kysyttävää tai kommentoitavaa? Jos ei tule enempää, sä voit varmaan ainakin, ne oli hyvät, noikin jäi kaikki nyt tallenteeseen, voidaan palata mekin tähän. Tässä oli monta hyvää asiaa, mikä pitää muistaa laittaa muistiin, sitten kun tuossa alkaa henkilöiden määrä lisääntymään, niin muistetaan viestiä sitten asioita myöskin eteenpäin. Ja kivahan tässä oli toi Heliha ilmoittautui heti toinen vapaaehtoiksi kaiken näköisiin ruutuihin. Jes, hei, ei kai siis sit muuta. Mä klikkaan täältä